Moikka. Mä sain tuossa 4 tuntia sitten tietää, että mulla on sairaus, johon mä joudun syömään lääkettä koko mun loppuelämäni ajan. Kuulostaa dramaattiselta ja mä tein sen tahalla, mutta on ihan totta. Eli kyseessä on siis kilpirauhasen vajaa toiminta. Ja mä haluaisin kertoa tästä kilpparin vajaatoiminnasta teille ja toivottavasti tästä olisi apua jollekin, jotka itse epäilee, että sairastaa tätä sairautta. Mutta yritän sanoa tämän tiiviisti, ettei videosta tulisi liian pitkää, eli aloitetaan saman tien. Palataan vuoteen 2016, eli viime vuoden kevääseen. Mä ihmettelin, kun mulla maha oli jotenkin omituinen. Siinä ei ollut, se ei ollut varsinaisesti kipeä, mutta siinä oli semmoisia ihmeellisiä tuntemuksia, semmoisia naputuksia ja semmoisia hyvin omituisen tuntuisia juttuja. Mutta ei voi puhua niinku kivusta kuitenkaan. No mä ajattelin, että tämä pitää hoitaa ja tutkia, että mikä tämä on, että kun sitä niin pitkä oli kuitenkin jatkunut siinä useamman kuukauden. Kävin terveyskeskuksessa lääkärillä, lääkäri otti tosissaan, siis tunnusteli tuosta mahasta, katsoi, että kaikki on ok. Kuvasin niitä tuntemuksia ja sitten tota mun tolkutonta väsymistä sille lääkärille. Niin lääkäri sanoi, että meppäs poka verikokeisiin, niin katsotaan. Ja mä kävin. Verikokeissa katsottiin kaikki mahdollinen suunnilleen, mitä nyt vaan ikinä voi keksiä. Ja ihan nämä kaikki, siis perusverenkuva plus sitä kaikkea muuta. Kaikki oli silleen kunnossa, että oli hemoglobinit ja kaikki raudat, kaikki oli niinku, oli ihan hyvällä tasolla. Testattiin myös keliakia, senkin pystyy katsoa näköjään verestä. Keliakia, laktoosiintoleranssi ja kaikkia. Niissäkään ei mitään. Yksi arvo sitten meni 5 rajoja yli. Ei mennyt paljon, mutta meni. Ja se oli TSH. Eli kilpirauhasarvo. Ja siinähän menee sillä tavalla, että mitä korkeampi arvo, sen vajaampi on kilpparin toiminta. Se ei ollut paljon, mutta oli kuitenkin. Mutta tämä lääkäri ei siihen niin kuin hirveästi noteerannut. Ei uskonut, että tästä nyt on kysymys. No, seuraavaksi sitten vatsan ultraääneen. Kaikki oli oukkeli doukkeli ja ei mitään poikkeamaa. Sen jälkeen oli vuorossa kolonoskopia, eli letkua hanurin kautta sisään, jossa on kamera päässä. Katteltiin koko suolisto läpi ja kaikki oli kunnossa. Silti vatsaoireet jatku ja se tolkuton väsy. Se väsy, se on niin hirvittävä väsy, että sitä on niinku vaikea edes kuvailla. Mutta ehkä kaikkein parhaiten mä kuvaan sitä näin, tai mitään kuvaa, vaan totean, että mä joudun nukkumaan päiväunet joka päivä. Ei yhdet, vaan 2 päiväunet. 2 päiväunet joka päivä. Eli tuossa noin 10-11 aikaa ensimmäiset ja toiset sitten 1-2 aikaa. Kun ei vaan pysynyt hereillä yksinkertaisesti. Oli niin kauhea olo ja semmoinen oksettava paha olo. Ja mä menin toiselle lääkärille ja sanoin niistä mun kilpirauhasarvoista, että voitaisiko kokeilla syödä sitä lääkettä. Ja se lääkäri kuunteli mun oireita ja sanoi, että no, kyllä sitä voi kokeilla.
mä kysyin, että onko sitä niin mitään haittaa, että jos meneekö mun elimistö sekaisin silleen, että mä teen mitään vahinkoa itselleni. Sanoin, että ei, että kyllä sitä voidaan kokeilla. Ja se kirjoitti mulle reseptiä, mä rupesin kokeilemaan hyvin pienellä annoksella ja rauhallisesti nostettiin. Meni muutama viikko ja väsy oli ohi. Mä muistan sen aina, kun mä vaimolle sanoin, tältäköhän normaalisti ihmisistä tuntuu. Tältäkö teistä muista tuntuu, kun ei väsytä. Se oli ihan huikea olo. Samalla myös ne epämääräiset vatsavaivat katosi. Kilpi Rauhanenhan on jossakin täällä Aatamin omena lähellä. Joku semmoinen pieni 20 grammaa painava mötikkä. Se merkitys ihmiselle on ilmeisesti erittäin suuri. Se säätelee, mitähän kaikkea se säätelee. Nyt en muista tarkkaan, mutta kattokaa tuolta, jos kiinnostaa enemmän, niin olisiko ollut kilpirauhanen.com muistaakseni. On se osoite, niin sieltä löytyy paljon. Ja ihan googlettamalla, kun ei mene minkään suoli 24 sivuille vaan katsoa. Joo, olo oli hyvä ja kaikki pelasi hienosti. Ja se vähän venähti se sitten se mun kokeilu, koska mähän en tykkää verikokeista yhtään. Se on mulle ihan kauheita. Oli kauheita. Ei se enää, nyt niihin on tottunut. Niistäkin ihan lyhyesti vaan, ettei video veny. Verikokeessa ei tietenkään ole se kipu, pieni nipistys, ei mitään. Vaan se on semmoinen inhotus. Joku semmoinen, mikä tekee heikko olo, että mun on päästävä pitkälle, kun musta ottaa verta tai multa lähtee taju. Näin se vaan on. Ei sille voi mitään. Tää on aika yleinen homma. Neulakamma. Niin se tosiaan venähti se. Ei tullut vaan varattua sitä labra-aikaa ja tutkittua, kun olo oli hyvä. Ja se venähti melkein vuoden pituiseksi noin suunnilleen. Ja tosiaan vointi oli semmoinen, että mä nukuin, kun ennen nukuin päiväunet noin 2 kertaa päivässä, niin nyt nukuin sitten vuoden ajan niin noin kerran kuukaudessa. Eli semmoiset vaan mukavuusunet joskus. Sitten kävin lääkärissä muista syistä sen vuoden jälkeen ja sitten siinä samalla mainitsin, että mulla on tää vajaatoiminta ja mulla on siihen lääkitys ja mun arvot on tommoset nyt tällä hetkellä. Niin kun ne otettiin ne verikokeet siellä toisessa lääkärissä. Lääkäri sanoi siellä, että tavoite olisi saada TSH ykkösen ja kakkosen välille. Se olisi niin kuin se hoitotaso. Ja mulla oli jotain 2,5 tai jotain, niin yhdessä päätettiin ja se lääkäri otti, että voitaisiin nostaa muistaakseni 1/4 tabletti joka toinen päivä vai joka päivä. No kuitenkin sellainen olematon murunen. Ja sen jälkeen mä olin kuin Duracell-pupu. Mulla oli virtaa koneessa ihan tolkuttomasti ja oli tosi hyvä olo. Ensimmäisenä päivinä, sen jälkeen kun sitä annosta nostettiin, niin kusta lensi ihan kaaressa. Siis se laittaa tuohon elimistön aineenvaihdunnan kuntoon, tai ehkä jopa vähän yli. Tuli niin kauhean kusihätä, että hyvät kerkis pöntölle välillä. Okei, mutta se siitä. Mutta sitten viime kesänä tapahtui jotain. Mua rupas ahistamaan ihan mahdottomasti. Mua rupas ahistamaan ihan tolkuttomasti. Vaikka kaikki asiat elämässä oli suunnilleen kunnossa tai ennallaan, niin siitä huolimatta mulla iski ihan selittämätön ahistus. Ja mä en sanonut öisin nukuttua, mä hikoilin ihan tolkuttomasti ja oli tosi vaikea olla. Mä joudun aloittamaan mielialalääkityksen pienellä annoksella. Siitä ei ollut oikein mitään apua.
Sen lisäksi mä jouduin käyttämään lähes päivittäin, joskus useammankin kerran päivässä, rauhoittavia lääkkeitä, Temestaa, koska mulla oli tämmönen sähköjänisolo. Se oli ihan kauhea se olo. Aurinko paistoi kirkkaalta taivaalta, lämmin kesäpäivä, lapset nauraa, leikkii, kesäloma päällä ja mua vaan ahistaa ja aivan järkyttävä olo. No, ei auttanut kun soittaa lääkäriin ja itkun kanssa mennä sinne. Siellä lääkäri epäili, että onkohan mulla sittenkään vajaatoimintaa, koska silloin alun perinkin oli vähän semmoinen epämääräinen. Ja mä itsekin epäilin, että onkohan. Koska noin rupesi kuulostaa liikatoiminnan oireilta. Liikatoiminnassa käy just tolleen. Se sama kuin jos pannullisen kahvia suunnilleen, tulee semmoinen ihan hullu olo. Lääkäri ehdotti ja minä lähdin heti mukaan, että puretaan toi lääke pois. Ja se purettiin pois asteittain, aina 2 viikkoa pudotettiin ja sitten 2 viikkoa pudotettiin silleen. Et se tuntuu olevan aika voimakas lääke vaan, tai ainakin se kilpi rauhanen on niin merkittävä ihmisen säätelyjärjestelmässä, että ei tämä ole mikään leikin asia, että sitä ei voi lopettaa tuosta yhtäkkiä. Mulla kun toi punttis oli projektin menossa tuossa samalla, niin halusin myös sanoa tästä tyroksiinista. Eli tyroksiini on tämä kilpirauhaslääke, mitä siihen käytetään. Tyroksiinia voidaan myös väärinkäyttää. Lueskelin tuolta yhdeltä punttifoorumilta, niin kehonrakentajat käyttää tyroksiinia. Mä en tiedä, onko se tyroksiini vai jotain T3 tai jotain, mutta tämmöistä kuitenkin niin ylisuurilla annoksilla painonpudotukseen, nesteenpoistoon ja tämän tyyppiseen. Saa olla aika hullu, joka leikkii terveydellä näin. Jokainen tehköön omalla kropallaan mitä haluaa. En mä sillä sano, mutta itellä kun annosta nostettiin 1/4 murusen verran, niin mähän tuli ihan hulluksi. Ja oikeasti, niin kuin sanoin, mun pää sekos. Mä kävin aivan kierroksella päivät. Yöt katteli unia elämästä ja kuolemasta. Ja tämä meni ihan tolkuttamaan. Ihan pienen pieni yliannos. Niin saa olla aika tyhmä, joka tuolla douppaa. Mutta se on jokaisen ihan oma asia. No joo, sitten mä olin muutaman viikon ilman ja eilen kävin verikokeissa eilen aamulla ja tänään soitin tuloksen. Kilppariarvoni on entistä isommat, eli minulla on vajaa toiminta. Mä sanoin puhelimeen, että jes, olen sairas. Ja vähän se sairaanhoitaja varmaan ihmetteli siellä, että mitä? Et harvoin joku on iloinen siitä, että löydetään tauti, johon joutuu syömään loppuelämän lääkettä. Mutta mä oon todella iloinen. Tää on niin helppo homma, kun yksi nappi päivässä, tai silleen, että saa sen annostuksen kohdalleen ja mun elämä on kunnossa. Yksi pieni nappi, joka maksaa, tuossa muuten hyllyssä, en jaksa hakea, oiskohan se joku alle 10 € suunnilleen vuosi. Riippuu tietysti paljon niitä syö, mutta kuitenkin ei maksa halpaa kuin saippua. Ja kun annostus on kohdallaan, niin elämä hymyilee. Tällä haluan muistuttaa kaikkia ihmisiä, jos kärsitte samanlaisista oireista, esimerkiksi tolkuttomasta väsystä, niin ottakaa tosissaan asia. Käykää lääkärissä. Pyytäkää, että pääsette verikokeisiin mittauttaan teidän arvonne. On mahdollista, että teillä on myös tämä tauti. Tämä on yli 200 000 suomalaisella. Toki tuommoinen väsyny voi johtua hyvin monesta muustakin asiasta, mutta tämä kannattaa ainakin sulkea pois. Lisäksihän vajaatoiminnasta kärsivillä on usein, mitähän niitä, jotain ihon kuivumisia, hiusten lähtöä, katkeilemista, palelua, tämmöistä. Mulla ei ollut mitään muuta kuin pelkästään tämä väsy, mutta oireita voi olla vaikka minkälaisia.
Mä äsken nukuin tuossa sohvalla 1,5 tuntia. Joku voi ajatella, että se on kivaa, kun saa nukkua. Mä sanon, että se on ihan täyttä paskaa. Silloin kun menee nukkumaan vapaaehtoisesti päiväunet, nautiskelee joku sunnuntaipäivä, silleen siinä makoilee torkkupeito alla, niin se on aivan eri asia kuin se, että sun on pakko nukkua. Tein seko pää. Lapset lähtee kouluun aamulla, vaimo lähtee töihin. Itse käy sohvalle, peitoalle nukkumaan sen takia, koska sun on pakko, kun sä et pysy hereillä. Voin sanoa, että se ei tee hyvää itsetunnolle, se ei tee hyvää itseluottamukselle. Talossa olisi paljon tekemistä, pitää siivota, laittaa ruokaa, tehdä pihahommia, kaikkea. Mutta kun sä et jaksa, kun sun silmä painuu kiinni, niin se on niin täyttä paskaa kuin olla ja voi. Iltapäivällä yleensä, tai sanotaan iltapäivällä illasta mä piristyn silleen, että jaksen käydä punttisalilla ja olo on aika lailla normaali tai hyvä. Mutta tosiaan, niin ottakaa asia vakavasti, jos teillä on oireita ja käykää hoitaa ittenne kuntoon. Suosittelen lämpimästi. Tähän loppuun vielä. Jos teet yötyötä, niin kilpirauhasarvothan pitää mitata aamulla ennen 10, jolloin se arvo on ilmeisesti, onko se nyt korkeimmillaan vai matalimmillaan, korkeimmillaan vissiin. No kuitenkin, ennen 10, niin jos teet yötyötä ja käyt verikokeissa, niin pidä huoli siitä, että sä oot ollut ensin monta päivää vapaalla, ennen kuin meet mittauttamaan arvosi, koska ne arvot saattaa näyttää aivan toista kuin normaalisti nukkuvien ihmisten. Tästä löytyy ihan faktatietoa tuolta netistäkin, eli yötyöläisen aamuarvot saattaa olla niin kuin periaatteessa hänen ilta-arvonsa. Ja silloin ei saa oikeita arvoja mitattua, eikä välttämättä oikeita diagnooseja. Mutta hyvää päivänjatkoa kaikille. Tämä oli tämmöinen avautuminen kilpirauhasta. Moikka moi!